Driftaaja vastaan korjaamopäällikkö. Tänään on korjaamoon olympialaiset ja häviäjä tarjoaa lounaa. Ootteko te jätkät valmiina? Kyllä. Ja olympialaisten ensimmäisenä lajinahan meillä on tietenkin eukon kanto, kun täällä Pohjanmaalla kerran ollaan. Kumpi aloittaa? Mä voin aloittaa. Ratsu valmiina. No niin, ja Raskonen ei ole, niin häviä tätä. No niin, painaa. Kävi niin, että Joni, eli meidän korjaamopäällikkö, voitti eukon kannon. Ja seuraavaksihan meillä on Kuokin rengas curling. Kumpi saat tältä viivalta lähemmäs tota ympyrää voittaa. Lähtee. Hyvä! Ja keri. Joni ei ole mennyt insinöörin tutkintokaan hänellä hukkaan, kun on päässyt tänne rengasta pyörittämään. Tällä kertaa osoittautui voittajaksi Joni, meidän korjaamopäällikkö. Eikö tää ollutkaan pituuskisa? Eli 3. osakilpailu. Etsi korjaamolta esine tai asia, millä voit driftata. Kumpi tuo sen ensin mulle? Saa toteuttaa. Ja kyllä mä sanon, että tän vei Kaukonen. Tässä oli vähän enemmän luovuutta ja tässä oli vähän niinku vauhtia. Ja seuraavana lajinahan meillä on meisseliheitto, eli molemmilla on 3 yritystä ja se pitää saada pystyyn tohon tauluun. Ja tietenkin mihinkäs muuallekaan te tähtäisitte kuin minun kasvoihini. No niin, kun ei siitä näytä tulevan yhtään mitään, niin tehdään silleen, että tuutte vielä vähän lähemmäs. No ei se nyt ehkä ihan sinne päin ollut, mutta mennään tällä ja tää erähän menee Villelle. Pisteen laskennat on hei nyt suoritettu ja niinhän siinä kävi, että se on tasapeli. Ei muuta kuin onnea vaan pojat. Ja niinhän siinä vissiin kävi, että lounaan tarjoan minä.